Aika tylsää. No vielä 5 minuuttia. Ihan tyhmät valit. En äänestä ketään. Terve. En äänestä ketään. Äänestä Krista Mikkosta. Okei, nyt tuli kiire. Terve. 1 lippu, kiitos. Tulossa. Kiitti. Mikäs se numero nyt oli? Niin, joo. Tässä on. Joo, ja sitten boksiin. Ok. No niin, terve kansalaiset. Hienoa, että teitä on täällä nyt näin paljon seuraamassa vaalivalvojaisia. No minulla nyt ei ole enää, joten annan minun kaverilleni. Niin, kohta näette oikein isolta telkkaruudulta, mitä ne television omistajat siellä nyt oikein puhisevat. Kiitos. Terve, minä olen Make ja tänään keskusteluna ovat vaalit. Ja nyt näemme 2 vaaliasiantuntijaa. Terve. Meillä on täällä aika paljon ääniä, mutta voittaja on voittanut vain 1 äänellä. Kukakohan voitti? Krista Mikkonen! Jee! Hyvä Krista, hyvä Krista, hyvä Krista, hyvä Krista! Hei! Terve! No, mitä se tänään tehdään? No, mä pystytään jalkapallostadioniin. Jee! Mä pystytään tenniskentän. Jee! Mä pystytään kanitarhan. Jee! Mä pystytään leikkipuiston. Jee! Krista Mikkonen on vahva vihreä ja numero 392.